Jumalan armoa ja rauhaa teille kaikille. Kiitos, kun olette uskaltanut lähteä. Tällä viikolla on ollut vähän jännittävä viikko, kun Este on saanut pelätä, että jos on kovin kovat pakkaset, niin naiset ei uskalla lähteä liikkeelle. No sitten pakkaset hellittiin, niin sitten saatiin ruveta pelkäämään, että jos tulee kova lumi. Ja kiitos Jumalalle, että me olemme nyt täällä ja olette uskaltanut lähteä. Me saamme tämänkin illan viettää yhdessä ja meillä on täällä Suvi tullut Kokkolasta, joka on kyllä Lappajärven tyttöjä. Mutta hän on tullut meitä viihdyttämään lauluilla. Todistuksen sanan Kaisu tulee antamaan. Sitten tämä meidän Leena. Tervetuloa. Kiva, kun olette kaikki täällä. Otetaan tässä ensimmäiseksi laulu Elämä on nyt. Osoitat meitä jokaista kohtaa. Kiitos Jeesus siitä, että sinä tiedät ja tunnet meidät jokaisen. Sinä tiedät, mistä elämän tilanteista me olemme tähän hetkeen tulleet.
Herra, kiitos siitä, että sä siunaat meitä. Anna meidän tänä iltana oikein kokea sinun rakkauttasi. Anna meidän tänä iltana kokea, Herra, sinun läsnäolohasi. Siunaa täällä jokainen. Kiitos Jeesus, että sinä kuulet jokaisen avun pyynnön. Kiitos Jeesus, että me saamme olla vapaita ottamaan vastaan sen, mitä Jeesus, sinä meille olet tälle iltaan varannut. Kiitos Suvista. Kiitos siitä, että hän saa lauluillaan tuoda ilosanomaa Jeesus sinun rakkaudestasi. Kiitos Kaisusta. Kiitos Jeesus siitä, että se todistuksen sana, jonka sinä olet hänen sydämelleen tänä iltana laskenut. Kiitos Jeesus, että hän saa olla vapaana tuomassa ja iloiten tuomasta sitä, mitä Jeesus sinä hänelle olet puhunut. Ja kiitos Jeesus Leenasta. Kiitos tästä rakkaasta ystävästä, jonka olemme saaneet keskuuteen. Herra, voitele sinä hänet oikein rakkauden öljyllä tänä iltana. Kiitos, että sä jäät meitä. Jokaista siunaa. Mä haluan tässä vähän kertoa teille omia viime ajan tuntemuksia, joita mulla on nyt ollut. Että mitä tapahtuu, kun elämä pysähtyy? Kun läheinen sairastuu vakavasti? Minun suuri pelko valtasi minun sydämeni, kun hän ei ole uskossa. Se hätä oli valtavan suuri. Kun olen vuosikymmenet rukoillut hänen puolestaan ja ihan väsymykseen asti. Mutta olen myös huomannut sen, että olen saanut paljon esirukoilijoita. Hänen puolestaan on paljon rukoiltu. Sitten koitti se päivä, eräänä sunnuntaina. Olin lähdössä todella kokoukseen. Kysyin häneltä, lähdetkö mukaan? Hän sanoi, että voin lähteä. Se päivä oli meille ilonpäivä, mulle ainakin. En tiennyt asioista yhtään mitään. Olin varmaan vähän sokissakin, mutta varmaan vähän iloisesti sokissa. Häneltä kysyttiin ensin, että kokouksen lopussa, että saanko rukoilla sinun puolestasi. Hän antoi luvan. Sitten häneltä kysyttiin, että haluatko antaa elämäsi Jeesukselle. Hän vastasi, haluan. Ja vielä kysyttiin, että kenen oma sinä olet. Hän vastasi, Jeesuksen oma. Tämä oli sellainen, jäljestäpäin vasta olen tajunnut sen, että miten suuri rukousvastaus tämä oli, koska eihän minä rukoillutko, viitsisinko sanoa, vähän yli 40 vuotta. Ja heti tuli usko. Heti uskoa. Mutta se oli, että multa niin kuin tämä vakava sairaus meillä on olemassa, jota nyt on lähdetty hoitamaan. Mutta se lepo ja rauha, mikä laskettiin minun sydämeeni, se oli niin käsittämätöntä. Mä en enää pelännyt mitään, vaikka sairaus on vakava. Mä en pelännyt. Mä sain katsoa luottavaisesti Jeesukseen. Tuli mitä tuli. Hän kulkee meidän rinnalla. Hän ei meitä jätä. Eikä hän meitä hylkää. Ja se rauha, mikä minun sydämessäni todella oli, se oli niin käsittämästä. Se oli niin... ylipääsemätöntä lepoa ja rauhaa. Mä en ole ikään sellaista kokea. Niin kuin täällä Paavalin kirjeessä Efesolaisille sanotaan. Ensinnäkin tämä 4. luku ja 6. ja älkää mistään murehtiko, vaan kaikessa saattakaa pyyntönne rukouksella ja anomisella kiitoksen kanssa Jumalalle tietää. Ja sitten vielä jakeessa 7. Ja Jumalan rauha, joka on kaikkea ymmärrystä ylempi, on varjeleva teidän sydämenne ja ajatuksenne Kristuksessa ja Jeesuksessa.
Että se ylipääsemätön rauha, mikä minun sydämeni laskettiin. Mä en ole todella koskaan sitä vielä tuntenut näin voimakkaan. Vaikka elämässä on paljon asioita käyty läpi, mutta Jumala osaa juuri hoitaa. Hän hoiti ensin minua. Pala palalta mentiin eteenpäin. Ja sitten tuli tämä, että Jumalalla on niin tarkka suunnitelma. Että hän oli valmistanut tämänkin kohdalla niin tarkkaan, että hän oli kypsää viljaa korjattavaa. Siinä ei tarvinnut muuta kuin vaan ihmetellä ja katsella, mitä Jumala tekee. Ja tämä on todella suuri kiitos aihe. Mutta kyllähän vihollinenkin osaa sitten panna soppansa siihen peliin. Kyllähän yritti viime päivinä horjuttaa tätä minun rauhaani, mikä minulla oli, syyttämällä ja kaikella lailla konstilla, niin kuin hänellä on tapa. Mutta meidän ei saa antaa hänelle mahdollisuutta siihen, että hän saisi murskata sen levon ja rauhan, mikä minun sydämeni oli laskettu. Se oli taistelua, se oli tuskaa taistella, niin kuin mulla on paljon ollut tätä oman arvottomuuteni ja se, että mä en ole tahtonut hyväksyä aina itseäni. Mutta tässäkin sen niin kuin näkee sen, että miten Jumala pitää todella meistä huolta. Meistä jokaisesta, tänäkin iltana. Oli meidän elämän tilanne tänä iltana mikä hyvänsä. Se Jumalan rakkaus, Jumalan rauha, se on niin paljon suuri. Ja hän tietää tänäkin päivänä sinun jokaisen askeleesi, sinun sydämen ajatuksen, sinun kivut, sinun elämän tilanteen. Hän tietää, hän kulkee sinun rinnalla. Hän ei sinua hetkeksikään hylkää, eikä hän sinua hetkeksikään jätä. Saat olla levollisella mielellä, antaa sydämesi Jeesukselle, ottaa vastaan kaikki se, mitä hän tänä iltana meille tahtoo tarjota. Ja kiitos siitä, että me saamme olla vapaita hänen edessään. Meidän ei tarvitse pelätä, eikä meidän tarvitse murehtia, koska hän kulkee sen tien meidän kanssa. Minunkin kanssa hän on kulkenut tämän koko tien, tämän pitkän tien. Vaikka vaikeuksia on, niin kuin meillä jokaisella on vaikeuksia. Mutta valtava Jumalan rakkaus ympäröiköön meitä tänä iltana. Olkaa siunattuja Jeesuksen nimessä. Nyt me annamme Suville tilaisuuden. No moi vaan kaikille minunkin puolesta. Mä oon tosiaan täällä varmaan tai sen takia, että on Tuulikin tyttö. Ja sillä lailla olen kasvanut täällä Lappajärvellä. Syntynyt ja kasvanut täällä. Mä otin ensimmäiseksi lauluksi, valitsin tämmösen yhden virren. Tämä virsi nyt kulkee halki Korpimaan ja otan sen tähän ensimmäiseksi. Myös hoitaa.
Ottaaksi pyhän enkelin hän vierelleni suo, jos joudun tiellä tahroihin, hän ohjaa lähteen luo. Jeesuksen veri suuruudesta, miten on saanut tässä viime päivinä taas kerran vähän päin eri kasvanut ymmärrys siitä, ja siitä haluan muutaman ajatuksen kertoa. Mä tuossa noin viikko sitten heräsin varhain aamulla ja näin sellaisen näyn, se ei ollut enää unessa enää, vaan heti kun silmäni avasin, niin mä näin Jeesuksen ristiinnaulittuna. En sellaisena kuin se taiteilija usein taululle maalaa, että hän on ristillä ja siinä on vain naulan jäljet ja se haava kyljessä, vaan hän oli aivan täysin kauttaaltaan haavojen viiltämänä ristiinrastiin aivan joka puolelta ja veri valui. Ja tuosta tuli mieleen tämä Jesajan kohta, mikä kuvaa niin kuin juurikin sitä. Tämä on Jesajan 52 luku 14 jae. Niin kuin monet kauhistuivat häntä, sillä niin runneltu, ei enää ihmisen kaltainen, oli hänen muotonsa. Hänen hahmonsa ei ollut ihmislasten hahmo. Tämä näky pysäytti mut siinä aamun tunteina pitkään sitä, niin ajatuksissani kävin läpi, että mitä tämä tämmöinen niin kuin merkitsee. Ja siinä pikkuhiljaa ajatuksia tuli, se lähti alkuun siitä, että minkälaisena mä näin silloin Jeesuksen ja hänet ristiinnaulittuna silloin, kun mä tulin uskoon. Niin se kuva oli juurikin se, minkä mä olin tottunut näkemään maalauksista, että oli vain nämä naulajäljet, jäljellistuksen jäljet, orjan tappura kruunun päässä. Ja tämä kuvasi tavallaan mulle sitä, että se oli se mun käsitykseni omasta syntisyydestäni ja omasta yleensäkin syntisyydestä, että se lähinnä rajoittui mulle vaan siihen, että mä en seurannut Jeesusta.
enkä mä nähnyt siinä itsessäni niin kuin muuta syntiä, kun en nyt silleen ole tappanut ketään, varastanut, enkä sen sellaista. Ja tuohon aikaan se jotenkin mä, niin kuin, kun mä tulin uskoon, niin mulla ei ollut se semmoinen synnin tunto, mutta kun tämän osalta, että mä tiesin, että mä en ole Jumalalle kelpaava aina, kun mä en, koska mä en seuraa Jeesusta. Tässä kun siitä katsoin sitä Kristuksen ruumista, se oli ihan siis niin kuin sen jälkeenkin mulla niin kuin, tavallaan mielikuvana. Ja se, miten mä sitä, niin kuin, miten se puhutteli minua, niin se niin kuin, tavallaan tuli se kokonaiskuva siitä, että millainen ihminen todella on ja minkälaisena Jumala näkee meitä ilman Jeesusta. Ja justiin tämän Paavalin kirjan, kun se kertoo roomalaiskirjeessään 7.18. jae. Sillä minä tiedän, ettei minussa, se on minun lihassani, asu mitään hyvää. Niin siinä alkoi tulla niitä mieleen, kun nyt on se jo aiemminkin. Niin kuin, tässä pikkuhiljaa se on tullut se, miten huomaan niin kuin melkein oikeastaan päivittäin sen, miten syntinen sitä ihminen on. Että miten herkästi sitä vihastuu, sitten se anteeksi antamisen vaikeus, se oma ylpeys tulee siinä, minä olen oikeassa. Ja sitten se katkeroituminen helposti sen myötä. Ja miten helposti sitä, ei vain silloin kun oli vielä maailmassa, vaan miten uskovaisenakin lankeaa näihin. Mutta sitten tuli myöskin niin kuin mieleen se, että miten kun me ollaan seurakuntana Kristuksen ruumis. Ja kuinka paljon aikojen saatossa seurakunnan keskellä, ihmisten keskellä, jäsenten keskellä on tullut sitä, että niin kuin se repii seurakuntaa sisältä käsinkin. Ja niitä on siis ihan hajonnut seurakuntia. Miten se repii ja seurakuntia ja miten se myöskin niin kuin lyö haavoja Kristuksen ruumiiseen. Johanneksen evankeliumin 13. luvussa, sen 34-35 jakeessa, tämän uuden käskyn opetuslapsilleen, hän sanoo, uuden käskyn minä annan teille, että te rakastatte toisianne niin kuin minä olen teitä rakastanut, että tekin niin rakastatte toisianne. Siitä kaikki tuntevat teidät minun opetuslapsikseni, jos teillä on keskinäinen rakkaus. Niin tämä tuli mulla mieleen vaan siinä, että näin on Jeesus kehottanut. Ja se Jumalan armo siinä, että me saamme tällaisena kuin olemme tulla hänen eteensä armoalttarille. Ja missä hänen armonsa niin valtavana ilmenee, on siinä, kun Pienoisen evankeliumissa, kun Jeesus sanoi, että sillä niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi ainokaisen poikansa. Että hän on antanut ainokaisen poikansa, että meillä olisi rauha hänen kanssaan. Ja myöskin se armo näkyy tässä, se on tässä Jesajan vähän edempänä, täällä 53. luvussa.
sen neljännes ja viidennes jakees. Mutta totisesti meidän sairautemmehan kantoi, meidän kipumme hän sälytti päällensä. Me pidimme häntä rangaistuna, Jumalan ylömänä ja vaivaamana, mutta hän on haavoitettu meidän rikkomustemme tähteen, runneltu meidän pahantekojemme tähteen. Rangaistus oli hänen päällänsä, että meillä rauha olisi, ja hänen haavainsa kautta me olemme parantuneet. Tässä lopuksi vielä haluan tavallaan vähän niin kuin yhteenvetona sen, mä itse olen kohtaltani saanut tulla tuntemaan sen Jumalan armoa ja sen, että rakkaus lisääntyy Jeesukseen sitä mukaan, kun tulee tuntemaan tätä Jumalan armoa enemmän ja enemmän. Ja tämä, kun Jeesus oli siellä, tämä kohtaan se fariseus ja syntinen nainen. Kaikille nyt todella tuttu kohta, mutta nyt jotenkin tämän yhteydessä olen itse saanut niin kuin vielä enemmän tästä kohdasta niin kuin itselleni ammentaa ja ymmärrystä. Niin eräs variseuksista pyysi häntä ruualle kanssaan, ja hän meni variseuksen taloon ja asettui aterialle. Ja katso, siinä kaupungissa oli nainen, joka eli syntisesti. Ja kun hän sai tietää, että Jeesus oli aterialla variseuksen talossa, toi hän alabasteripullon täynnä hajuvoitetta ja asettui hänen taakseen hänen jalkojensa kohdalle. Itki ja rupesi kastelemaan hänen jalkojansa kyynelillään ja kuivasi ne päänsä hiuksilla ja suuteli hänen jalkojaan ja voiteli ne hajuvoiteella. Mutta kun variseus, joka oli hänet kutsunut, sen näki, ajatteli hän mielessään näin. Jos tämä olisi profeetta, tietäisi hän, mikä ja millainen tuo nainen on, joka hänen koskee, että hän on syntinen. Niin Jeesus vastasi ja sanoi hänelle, Simon, minulla on jotakin sanomista sinulle. Hän virkkoi, opettaja sanoi. Lainantajalla oli kaksi velallista. Toinen oli velkaa 500 denaria, toinen 50. Kun heillä ei ollut millä maksaa, antoi hän molemmille velan anteeksi. Kumpi heistä siis rakastaa häntä enemmän? Simon vastasi ja sanoi, minun mielestäni se, jolle hän antoi enemmän anteeksi. Hän sanoi hänelle, oikein sinä rakkaisit. Ja naisen kääntyen hän sanoi Simonille, näetkö tämän naisen? Minä tulin sinun talousi, et sinä antanut vettä minun jaloilleni, mutta tämä kasteli kyynelillään minun jalkani ja kuivasi ne hiuksillaan. Et sinä antanut minulle suudelmaa, mutta tämä ei ole lakannut suutelemasta minun jalkojani siitä asti, kun tuli sisään. Et sinä voitellut öljyllä minun päätäni, mutta tämä voiteli hajuvoiteella minun jalkani. Sen tähden minä sanon sinulle, tämä paljon synnyt ovat anteeksi annetut, hänhän näet rakasti paljon, mutta jolle vähän anteeksi annetaan, se rakastaa vähän. Sitten hän sanoi naiselle, sinun syntisi ovat anteeksi annetut. Niin tämä kohta tässä sen tähden, minä sanoin sinulle, että tämän paljon synnit ovat anteeksi annetut. Hänhän näet rakasti paljon, mutta jolle vähän anteeksi annetaan, se rakastaa vähän. Niin kuin jotenkin sen, että sitä niin kuin myöten, kun on oman syntisyytensä, se tunto ja ymmärrys siitä kasvanut, niin myöskin se rakkaus Jeesukseen ja Jumalan armon tuntemus on kasvanut sitä myöten. Tunnen suurta Jumalaa aina.
Hän on juuri minut löytänyt. Hän hiljaa astui elämääni tähän. Kaiken uusin silmin näen nyt, sydän kun auki on, sinne Jeesus tekee asunnon. Tähän hänen uskon näin aamuruskon päivässä rastaan, sydän. Ilmaiseksi anoa sen saa. Sitä ansaita ei töin ja toimin. Jumala sen meille lahjoittaa, sydän kun auki on. Sinne Jeesus tekee. Tänään hänen uskon näin aamuruskon päivässä rastaa, sydän kun auki on, sinne Jeesus tekee asunnon. Tänään hänen uskon näin aamuruskon päivässä rastaa. Vapahtajaa hiljaa rukoilin. Hän sanoi, älä pelkää rangaistusta. Ristillä jo sinut armahdin, sydän kun auki on. Sinne Jeesus tekee. Tänään hänen uskon näin aamuruskon päivässä rastaa, sydän kun auki on, sinne Jeesus tekee asunnon. Tänään hänen uskon näin aamuruskon päivässä rastaa, Kiitos. Minunkin puolestani näille nuorille naisille. Minä olen vähän enemmän aikaa ollut uskossa kuin te. Ja olen oppinut tässä myöskin tuntemaan ne juuret, josta olen ponnistanut. Ja niistä olisi paljonkin kertomista. Niistä juurista, joista minä sain ponnistaa uskon tielle. Ne ei ollut ihan ne parhaat mahdolliset kasvualustat. Minun kodissani ei oltu uskossa, eikä sillä tavalla, en oppinut lapsesta asti uskomaan Jeesukseen, enkä tuntenut Jeesusta, mutta Suvilla on se ihana etuoikeus, että on saanut kasvaa uskovassa perheessä. Ja uskovassa kodissa se on hyvä pohja elämälle, löytää oikeat askeleet ja ponnistaa niiltä. Elämä sitä ei voi sieltä sydämestä varmasti sitä siementä, joka sinne on lapsena kylvetty, että vaikka maailma veisi millä tavalla, niin se siemen on siellä ja se kasvu, mitä sinne on saatu kylvetyssä, sanassa on saanut ja oppia seurakunnan keskellä, niin sitä ei voi koskaan mikään niin pyyhkiä pois. Se on aina siellä. Joka kerran on saanut kohdata Jeesuksen, ei voi koskaan Jeesusta unohtaa. Se on aivan varma asia. Ja sitten ajattelin, Kaisu todisti tuosta armosta. Tässä vuosien varrella, elämän varrella on saanut oppia tuntemaan Jumalan armon.
ja Jumalan rakkauden. Silloin kun omassa elämässä itse on kokenut, että on epäonnistunut hyvinkin raskaasti ja on ollut elämän kokemuksia, tilanteita, joissa on vain sydän huutanut Herran puoleen, auta minua, niin siellä kun on saanut kohdata Jumalan rakkauden ja arvon, on ymmärtänyt sen, mitä on arvo. Mitä on Jumalan arvo? Ja Jumalan armostahan sanotaan Raamatussa, että se kasvattaa meitä, että me hyljäten jumalattomuuden ja maailmalliset himot eläisimme tässä nykyisessä maailman ajassa niin jumalallisesti. Me Jumalan armo, kun saa kohdata oikein sieltä syvältä, niin kuin tämä nainen, josta tuossa Kaisu luki, hän oli nainen, jossa oli ollut riivaaja, 7 riivaajaa, ja Jeesus oli ajanut nuo riivaajat ulos tästä naisesta, hyljätystä katunaisesta. Jeesus oli sanallaan ajanut ulos ne 7 riivaajaa. Ja tämä nainen tuli kiittämään Jeesusta. Hänellä ei ollut mitään sen kallisarvoisempaa kuin oli tämä nardusöljypullo. Hän antoi kaikkensa Herralle ja kyynelillä pesi Jeesuksen jalat ja pyyhki ne päänsä hiuksilla. Sitä on, kun saa arvon. Syntinen saa kohdata arvon. Mä luen ihan, ennen kuin menen tuohon varsinaiseen puheeseen, niin mä luen täältä Vilppiläiskirjeestä ihan tuon Kaisun, jollakin tavalla tuon Kaisun todistukseen, niin kuin tulo niin kuin jatkoksi tämän. Miten suuri oli Jumalan rakkaus, kun hän antoi ainokaisen poikansa meidän ihmisten puolesta kärsimään. Hän antoi rakkaimpansa kärsimään meidän ihmisten puolesta ristin puulla. Ja yhtenä päivänä mä luin täältä Filippiläiskirjeen 2. luvusta muutamia jakeita. 2. luku ja 5. jakeesta eteenpäin. Olkoon teillä se mieli, joka myös Kristuksella, Jeesuksella oli. Hänellä oli Jumalan muoto, mutta hän ei katsonut saalikseen olla Jumalan kaltainen, vaan tyhjensi itsensä ja otti orjan muodon. Hän tuli ihmisten kaltaiseksi ja hänet havaittiin olemukseltaan sellaiseksi kuin ihminen. Hän nöyryytti itsensä ja oli kuuliainen kuolemaan asti, aina ristin kuolemaan asti. Sen tähden Jumala onkin hänet korottanut korkealle ja antanut hänelle nimen kaikkia muita nimiä korkeamman. Mä luin yhtenä päivänä tätä Raamatun paikkaa ja Jumalan henki laski mun päälleni. Ja mä tajusin sen rakkauden, millä Jeesus minua rakasti. Sanoit, että hänellä oli ihmisen muoto. Hän oli olemaltaan niin kuin ihminen. Hänellä oli ihmisen liha. Hänellä oli ihmisen tunteet. Hänellä oli ihmisen olemus kaikella tavalla. Ja vaikka hän oli Jumalan poika, että hän olisi voinut sanoa niin, että 12 legioonaa enkeleitä tänne nyt ja tästä pistetään tämä asia, pannaan järjestykseen. Minä olen Jumalan poika ja minulla on voima ja valta, mutta hän ei tehnyt sitä. Hän rakasti minua, Leenaa, niin paljon, että hän oli valmis kärsimään minun tähteni. Ja tiedätkö, jokainen haava, jokainen isku, mikä Jeesuksen ruumiiseen iskettiin siellä Pilatuksen eessä, jokainen isku oli niin kuin sinun olisi isketty. Yhtä lailla se koski Jeesuksen ruumiiseen, yhtä lailla se kipu oli siellä Jeesuksen ruumissa. Hän tunsi samalla tavalla kuin meitä olisi lyöty. Hänen ei olisi pakko ollut sitä tehdä, sitä, että hänet naulitaan ristille, mutta hän rakasti minua, hän rakasti sinua niin paljon, että hän oli valmis kärsimään ja hän oli valmis kuolemaan. Ja hän koki vielä sen hetken siellä ristin puulla, kun isäkin hylkäsi hänet, koska Jeesuksen päälle oli laitettu kaikki se synti ja saasta, mikä tässä maailmassa on ollut. Sieltä alusta lankeemuksesta asti tähän päivään ja sinne Jeesuksen tulemukseen asti niin pitkälle kuin voidaan ajatella. Kaikki oli Jeesuksen päälle asetettu. Hän oli synti. Se oli Jeesuksen päällä oli koko maailman kaikki synti. Ja siinä hetkessä
Isä hylkäsi hän, hän ei voinut katsella sitä saastaa, sitä syntiä. Jeesus hyljättiin, ettei sinua ja minua hyljätä. Jeesus hyljättiin. Hän huusi siellä ristillä, Jumalani, Jumalani, miksi minut hylkäsit? Sinun ja minun tähtemme. Meidän tähtemme. Jos tämä maailma ymmärtäisi, jos tämä maailma, ihmiset ymmärtäisi sen rakkauden, niin joka ainoa tulisi Jeesuksen luokse polville ja kiittäisi Jeesusta siitä, mitä hän teki. Mutta ei sitä koskaan ihmisjärjellä, ei koskaan ihmismielellä käsittää sitä rakkauden syvyyttä, korkeutta, laajuutta, leveyttä. Se oli niin syvä ja niin suuri. Ihminen ei koskaan pysty sitä käsittämään. Ja Jeesus kuoli meidän syntiemme tähden. Mutta hän ei vain kuollut, vaan isän voimasta hän ylös nousi. Kiitos Jumalalle siitä. Tämä täytyy uskon kautta omistaa. Sitä ei muuten voi omistaa kuin uskon kautta. Hebrealaiskirjeessä sanotaan uskon määritelmä. Mutta usko on luja luottamus siihen, mitä toivotaan. Ojentautuminen sen mukaan, mikä ei näy. Luja luottamus. Meidän täytyy uskoa ja luottaa siihen, että meidän synnit on sovitettu. Koska me ei itsestämme pyritä eikä pystytä puristamaan sitä uskoa. Me otetaan sen lahjana vastaan. Jumalan lahjana. Ja nythän me eletään tämmöistä aikaa, jossa kaikenlaiset virtaukset on menossa ja ihmiset etsivät mielellään kaikkea muuta kuin Jumalaa. Eihän me kukaan ymmärretä, en ainakaan minä ole ymmärtänyt itse etsiä. Jumala etsi minua. En minä ymmärtänyt etsiä Jumalaa. Ja näinhän se on meidän jokaisen kohdalla. Minäkään en ole tullut syntisenä uskoon. Mä olen melko hyvä ihminen. Oikeastaan aika hyvä. Mutta kun Jumala tarttuu elämään, niin silloin tehdään hyvästä syntinen. Ja kiitos Herralle, että näin tapahtuu. Jos sinäkin tänä iltana ajattelet niin, että tämä on niin syntinen, ja Jeesus kuoli sinun puolestasi. Meillä uskovillakin on tämmöinen taipumus, että me ajatellaan, että minut Jumala on hyljännyt ja en minä kelpaa Jumalalle. Ja mä oon vaan tämmöinen näin, niin, ja nuo toiset on noin hyvin vaeltaa ja sillä tavalla, että me niin kuin mitotaan itseämme. Mutta armo on yhtä suuri kaikille. Se on aina armoa, oli hyvä tai huonompi ihminen, niin aina armo on. Toinen vaan rakastaa vähän enemmän toinen, kun saa enemmän anteeksi. Niin sitä ymmärtää niin, että joku rakastaa näin paljon. Mutta minulla on mielessä sellainen tapahtuma, mistä mä aion kertoa teille nyt. Tässä joitain aikoja sitten, niin mä juttelin yhden nuoren naisen kanssa. Ja nyt kun nykypäivänä nämä naiset, nykypäivän naiset, niin nehän ei mielellään, kun pitää olla sillä tavalla itsenäinen ja pitää niin kuin ajatella, niin että mitä, mulla on kaikkia oikeuksia ja kaikkia sellaista näin, ja niin kuin sitä onkin, meillä on. Mutta tänä päivänä nuoret naiset hakeutuvat näihin uskontoihin. Ja me keskusteltiin tämän naisen kanssa, tytön, semmoisen nuoren naisen kanssa tästä kysymyksestä, että miten sinä voit sanoa niin, että kristinusko on jotenkin parempi usko tai uskonto kuin joku muu. Että ihmiset voi uskoa kehen tahansa tai minkälaisen Jumalan tahansa ja loppujen lopuksi, niin eikö kaikki buddhalaisuus ja kaikki muut nämä uskonnot, niin eikö ne kaikki kuitenkin niin kuin vie sinne Jumalan tykö, se yhden ja ainoan sama Jumalan tykö. Että miten sä voit sanoa niin, että kristinusko on jotenkin parempi, mistä sen tietää? Mistä sen tietää? Ja mä sitten kerroin hänelle evankeliumin. Minkä takia kristinusko poikkeaa kaikista muista uskonnoista? Se ei ole edes uskonto, vaan kristin uskon elämä. Se on elämä Kristuksen Jumalan, kaikkivaltian Jumalan kanssa. Ja
kerroin hänelle näin, että kun kaikissa uskonnoissa ihmisen täytyy itse pelastaa itsensä. Omat teot, monissa uskonnoissa pitää tuoda uhreja Jumalalle, uhrata niitä Jumalalle, jopa sillä tavalla, että omia lapsiakin uhrataan Jumalalle. Ja vaikka olisi tehty kaikki, niin vieläkin jäädään epävarmuuteen siitä, että onko minä sitten, kun mä täältä kuolen, niin minne minä menen? Pelko ja ahdistus ja tämmöinen levottomuus on se ihmisen osana. Koska hänen täytyy suorittaa, hänen täytyy koko ajan tehdä tekoja Jumalan eteen, sen oman Jumalansa eteen. Ja huomata sitten niin, että mikään ei riitä. Mutta Jumala antoi, niin kuin luin tuossa tuon Filippiläiskirjeen kohdan, meidän luojamme, hän sen sijaan antoi, hän tuli ja antoi oman poikansa, että meidän tarvii muuta kuin vastaan ottaa, nöyrtyä ja ottaa vastaan pelastus Jeesuksessa, Kristuksessa. Kaikki on valmista, kaikki on tehty. Me ei kyetä itseämme auttamaan sillä tavalla, että me ei voitaisiin pelastua. Meidän täytyy ottaa se uskossa vastaan. Ja me keskusteltiin sitten siitä, että hän sanoi mulle niin, että no, mikä siinä sitten on, että monet kristityt, niin nehän kääntyy takaisin, menevät niin kuin näihin uskontoihin. Esimerkiksi hänellä oli ystäviä, jotka olivat buddhalaisuuteen ja jättäneet kristinuskon ja menneet buddhalaisuuteen. Ja minä todistin hänelle siinä niin, että miten ihana rakastava Jumala on. Niin sitten hän sanoi mulle näin, että no jos joku Jumala on kerran niin mahtava ja anteeksi antava voimas, kun sinä kerrot, niin eikö se ole olemassa mahdollisuus päästä taivaaseen ilman uskoa? Että miksi vaan sitten uskovaiset pääsevät taivaaseen, että eikö rakkauden Jumala ota meidät kaikki vastaan? Eikö se ole selvä niin, että siitä vaan leveälle ovet auki ja tulkaa tänne, kun kerran Jumala rakastaa? Eikö hän voi pelastaa kaikki? No, siinä juteltiin ja mä sanoin, että no siinähän se Jumalan rakkaus esille tuleekin, että kun Jumala ei tee väkivaltaa, hän ei pakota meitä mihinkään, vaan hän on luomistyössä, hän on antanut ihmiselle vapaan tahdon valita, seuratakko Jeesusta Kristusta. Kaikki on valmiiksi tehty, mutta vapaa tahto on ihmiselle annettu. Ihminen voi ottaa sen uskon vastaan tai hän voi sanoa, että ei kiinnosta. Ja hän pyysi selitystä. Ja minä ajattelin apua, miten tämä asia nyt sitten selitetään, niin mulle tuli ajatuksen Herra ihmeellinen. Mulle alkoi kertoa puhumaan tällainen niin, että kun kaksi nuorta kohtaavat toisensa, niin ne seurustelevat, niin kuin me ollaan etsikon ajassa. Me tutkitaan ja tutustutaan Jumalan sanaan ja Jeesukseen, Kristukseen. Ja kun nuoret kohtaavat toisensa, ne alkaa seurustelemaan ja ne vähän kyselee toisista ja pikkuhiljaa alkaa tuntumaan siltä, että tuon kanssa voisi vaikka lyö hyntteet yhteen. Näin. Niin sana on Jumalan kanssa, Herra tarjoaa pelastusta. Niin kuin tuo nuori mies sitten, kun tulee sen tytön luokse, niin hän kosii. Hän ojentaa sormusta ja tunnustaa rakkautta ja sanoo, että mä rakastan sinua ja mä haluaisin sun kanssa perustaa perhe ja kodin ja jatketaan matkaa sitten yhdessä näin. Ja ojentaa sitä sormusta sille tytölle. No, mitä tämä tyttö tekee? Hän päättää, ottaako hän sen sormuksen. Uskooko hän tämän pojan rakkauden tunnustukseen? Uskooko hän siihen, että tämä pojan ja minun rakkaus kestää sitten loppuun asti? Uskonko minä tämän? Luotanko minä tähän? Tämä on uskollinen. Tämän sanat pitää paikkaansa. Hän valitsee, ottaako hän sen sormuksen. Ja niin kuin Raamattu sanoo, että isä kihlaa meidät yhdelle ainoalle, Jumalan pojalle. Meidät kihlataan morsiamiksi yhdelle ainoalle. Ja tämän tytön täytyy ottaa tämän sormus vastaan tai hyljätä sitten. Ja kun mä kerroin hänelle tämän sitten, niin hän ei osannutkaan sanoa enää mitään. Koska rakkaus on valinta. Koskaan se ei ole pakotus.
Koskaan Jumala ei halua sellaista rakkautta meiltä, että hän pakottaisi, että hän roikottaisi meitä tuolla tavalla noin, että jos et nyt, niin tästä tipahat. Ei, vaan me saadaan valita kaikissa elämänvaiheissa. Silloin kun me otetaan Jeesus vastaan pelastajana, se on vapaaehtoinen valinta. Se on vapaaehtoisesti ottaa, antaa elämän Jeesukselle, ottaa vastaan syntien anteeksi antamus ja saada iankaikkinen elämä. Se on vapaaehtoista. Ei Herra meitä pakko rakkautta kaipaa. Ja sitä on armo. Saa armosta olla Jeesuksen morsia. Odottaa ylkää tulevaksi. Ja laulaa ja kiittää ylistää Herraa. Ja niin kuin siellä nämä viisaat ja tyhmät neitsyöt, niin heillä toisilla oli se palo, sydämen palo. He odottivat sitä ylkää. Ja toisetkin odottivat. Mutta heidän astioissaan ei ollutkaan öljyä. Heidän lampuunsa sammuivat niissä vaikeissa hetkissä, kun tuli se yön pimeys. Ja odotus ja vielä kesti. Siellä jäi se öljy, ei riittänyt. Ja se, mikä mua tänä iltanakin puhuttaa, on se niin, että sitä öljyä, mikä pitää siellä lampussa olla, sitä öljyä, mitä pitää olla varastossa, sitä ei voi toinen toiselle siirtää. Se on omakohtainen Pyhän Hengen täyteys. Se on omakohtainen usko Jeesukseen Kristukseen. Se on omakohtainen suhde ylkään. Sitä ei toinen, vaikka me kuinka haluttaisiin toisillemme antaa sitä. Sitä ei kykene. Se on täällä ja se on siellä. Se on vaan niin kuin Jumalan ja minun välinen rakkaus. Suhde. Niin kuin on yljällä ja morsiamella, niin kuin on miehellä ja vaimolla. Se on heidän kahden välinen rakkaussuhde. Ja sitä täytyy henkilökohtaisella tasolla hoitaa. Niin jumalasuhdetta kuin suhdetta omaan siihen puolisoonkin. Sitä pitää hoitaa. Ja joskus täytyy antaa anteeksi enemmän kuin haluaisikaan antaa. Ja joskus täytyy saada siltä toiselta, vaikka ei ansaitsisikaan. Jumala rakastaa ja me saadaan rakastaa. Ja tämä aika, jossa me eletään, on niin vaikea aika, että tässä kysytään meiltä todella uskollista, morsiamme mieltä. Kysynkö minä uskollisena? Ja tänä aikana täytyy sanoa, että monet ihmiset lähtevät etsimään näistä uskonnoista apua. Se on järkyttävää, koska ne uskonnot, nämä lupaa paljon. Ne lupaa äärimmäisen paljon. Ne lupaa sinulle rauhaa. Ne lupaa terveyttä. Ne lupaa elämän sisältöä, valoa ja kirkkautta. Ja sinä valaistut ja sinusta sinä saat olla itsenäinen. Ja sinusta sinä löydät sen oman vahvan sisäisen minäsi. Ja sinä saat olla sitä ja tätä. Mutta se avaa ovet samalla pimeyden valoille ja voimille. Se avaa ne ovet. Ja jonakin päivänä se ihminen, joka on näihin lähtenyt, niin huomaa, että hän on sidottu. Hän on kahleissa. Tänä aikana on niin kuin paljon sellaisia, jotka ovat mielenterveysongelmissa juuri ja nimenomaan näiden asioiden. On lähdetty etsimään pimeyden lähteistä, joogasta, kaikista aromiterapioista. Hierotaan kiviä ja kynttilöitä poltetaan ja haistellaan kynttilöitä. Ja kaiken näköistä tämmöistä okkultista juttua. On medioita, on ennustajia, on kaikkia selvänäkijöitä. Näiltä haet tämän maailman nuoret naiset on lähteneet tälle tielle. Etsimään rauhaa sieltä, mistä rauhaa ei voi löytää. Niin kuin Tuula tuossa sanoi, että hän on saanut rauhan taistelujen keskellä, koetusten keskellä, yli ymmärryksen käydä rauhan. Ja sen antaa vain Jumala. Se ei tule tämän maailman lähteistä. Ei hienommistakaan terapioista. Eikä minkään sotin tuoksukynttilöistä tai yrttihoidoista. Se ei tule se rauha. Se tulee Jumalalta, kun saa synnit anteeksi ja saa iankaikkisen elämän. Se on Jumalan rauha.
ja rakkaus. En tiedä minkä takia tätä tänä iltana piti tuoda esille, mutta yli kaiken varjeltavan varjellaan sydämemme. Ja meillä on tämä Jumalan sana, jossa meillä on elämän ohjeet annettu. Ne on annettu, vaikka ne joskus käytävät meidän lihan kimppuu aika lujastikin, mutta ne on kuitenkin ne, jotka kestää tässä ajassa ja johdattaa meidät kerran iankaikkisuuteen. Herra siunatkoon.